Heippa vaan kaikki. Täällä ollaan Turun Vähätorilla. Meillä on Lämpö lähimmäiselle -tapahtuma. Täällä Katriinan kanssa. Aha. Mäkin oon vasta tämä on live. No niin. Täällä on meidän ahkerat letunpaistaja Mika. Et sä vai sovittu? Mitä sä teet? Kerro. Kahvinkeittäjä. Kahvinkeittäjä Mika. Ja täällä on letunpaiste Eija. Mihin näkyy? Vähän tänne. Täs sieltä tulee maailman parhaat muurinpojaletut. Niin kun arvaa kuka on tehnyt taikina. Näytä sitä. Kyllä olen tehnyt. Nyt käännetään tuosta. Saadaan käännettyä. Täällä on ihana. Siinä on Mika. Tervehdys katsojia. Mitä sä oot tänään tehnyt täällä? Mä oon juonut kahvia ja tuonut tavaroita. Ollut järjestelemässä. Mitäs Katriina on tänään? Se on toi Kristuksen kirkkaus, mikä tässä loistaa. Se on paljon puhutellut mua se vertauskuva siitä, jos sä mietit, että niin Raamattu antaa vertauskuva siitä, että niinku se Jumalan kirkkaus on vähän niin kuin aurinko. Tiedätkö, et sä voi aurinkoakaan katsoa niin kuin ilman, että sä sokaistut. Ja se on vähän niin kuin se, että Jeesus tulee siihen väliin niin katsomaan sitä niin kuin Jumalaa ja sulla on niin hänen yhteyteen Jeesuksen kautta. Aamen. Vähän niin kuin tuo valokin, niin tässä oikein sokaistuu, kun katsoo sitä valoa pelkästään. Mutta sitten kun Jeesus on siinä välissä, niin... Joo, terveiset täältä Vähätorilta vaan. Tulkaa hänen porteen. Kaikki pelittäen. Sinun pelinsä. Ylistystä laulaen. Pahottaka hootakoon teimalle. No mitäs herrat? Mikalle sanoi, että oli mahtava konistus. Hyvä. Oliks te täällä silloin jo? Hienoa. Aivan mahtava. Haluatko mennä oman todistuksen kertoa tonne? Kaikille. Sulla on onneksi hyvä todistus. Tuossa lippalaki. Sä otetas kuva siitä. Kyllä, kuninkaan. Toiko nousi laului Jumalalle. Katsotaas. Halki taivaan, halki maan. Saamme käydä juhlat kulkuessa. Jossa riemu laulut soi. On sallevat. Kaikki kansa karkeloi. Kahottaka riltä korkeimmalle. Kunniaksi kuninkaan. Soiko nousi laulut Jumalalle. Halki taivaan, halki maan. Täällä saamme aistella vasta, kuinka kerran juhlitaan, milloin on se päivä, jolloin pääasia, löytyy. Tulla juhlaan suurimpaan, kahottaka huuto korkeimmalle, kunniaksi kuninkaan, soiko nousi laulun Jumalalle, halki taivaan, halki maan. Tervehdys Kalle. Maistuuko kahvi? Kahvi maistuu hyvältä ja oli räiskäleet hyviä ja myös Satirille makkaraa. Erinomaisen hyvää. Haluatko, jahka Sarlotta pitää tauon, niin saa kyllä mennä kertomaan todistuksenkin. Mä oon jo kerran sen kertonut, niin ei sitä monta kertaa samailla aikaa. Minäpä voin kertoa. Niin. Siellä on mikki vapana. Mitäs Teemulle kuuluu? Ei mitään ihmeellä. Kylmä ilma tänään, eikö ookki? Kyllä, on. Erittäin kylmää. On. Niin. Te... Jatko. Se oli ihan hävettävä. Rauhaa Jumalan mies. Rauhaa Maria. Mitäs haluat kertoa katsojille Jeesuksesta? Haluan sanoa, että vaikka ajat olis mitkä ja vaikka olis mitä tauteja, mitä pelättäis, haluan kertoa teille, että taudit on semmosia, joiden yläpuolella Jeesus on myöskin.
syöpien yläpuolella, josta olen saanut itse parantua Jeesuksen voimalla. Halleluja! Ja samoin myös koronaviruksen yläpuolella on, että mitään, jos tunnet, että sulla rupeaa hengitystien, niin hengitysteihin tulee oireita, niin itselläni koi, kun tuli tämä ensimmäinen aalto, että nyt on semmoinen juttu, että tämä koronaviruskin on enemmän hengellinen virus kuin muut virukset. Ja mulla alkoi polttelemaan tätä kohta ja ihan itselleni rukoilin. Näin käden laitoin päälle ja sanoin, että Jeesuksen nimessä koronavirus lähde ja sitten se polttava tunne lähti. Ja mä olen ollut terve, enkä ole mitään flussaa sairastanut. Ja mä uskon, että jos sulla on ystävä, joka sairastaa, jota pistä käsi sairaan paikan päälle, sanoin, että Jeesuksen nimessä nyt rukoillaan, että Jeesus paranna tällä sairaskohta, niin se toimii. Ja tietystikin järkikädessä täytyy olla sillä, ettei julista sillä tavalla, että nyt sä oot terve ennen kuin tietää varmasti, niin käykää lääkärillä hyvänen aika sen jälkeen, kun olette parantuneet, niin sitten vielä todennetaan ja saa paperit siitä, että Jeesus on parantanut, niin kuin mullakin on syövästä vähän epämääräiset paperit, että lääkärit ei tunnustanut sitä, että Jeesus on parantanut, mutta kyllä siellä oli, että muu määrittelemätön vaarallinen syöpä ja sitten olikin, että ei ollutkaan mitään ja ei kerrottu, miksi sitä ei ollut mitään, mutta minä sen tiedän, että Jeesus sen paransi. Ja tärkein on se, että älä pelkää koronaa, älä pelkää tätä maailmaa, vaan pelkää sitä, että sun iankaikkinen sielu joutuu kadotukseen. Me ollaan kaikki syntisiä, ihan joka ikinen meistä kuuluu heittää sinne tuliseen järveen Jumalan vihan alla, mutta Jumala ei halua meitä vihata, vaan rakastaa. Ota Jeesus sun sydämeen, niin sun synnit pyyhitään pois ja sä pääset taivaaseen ja sun kaikki pahat joutuu unohdettu. Aamen. Kiitos Pasi tästä väkevästä todistuksesta. Jumalalle ei todellakaan ole mikään mahdotonta. Hallelujaa. Siellä on meidän aktiivinen evankelista Katriina vielä innokkaana jakamaan jotakin hyvää. Sellainen jotakin, jotenkin mulla oli vielä tuossa sydämellä. Hupsista. Tuliko onnettomuus? Hyvä, varovasti poika meinas kuutta. Ei meinas vaan kaatuis kuutilla. Mä tuossa yksi päivää sanoin Jumalalle, että nyt on sellainen aika, että täytyy laittaa niin kaikki peliin. Me saadaan, kiitos Herralle, me vielä kokoontuu täällä vapaasti ja Jeesuksestakin saadaan vielä vapaasti tunnistaa. Mutta se aika, kun me ei enää saada kokoontua vapaasti ja Jeesuksesta, se on tosi lähellä. Näin on mun, niin kuin jotenkin mun henki sanoo, että se aika tulee tosi pian. Nyt meidän kristityön niin täytyy rohkeasti herätä ja tulla oikeasti siellä niin kuin seurakuntienkin seinien sisältä ulos ja oikeasti rohkeasti kohtaamaan ihmisiä. Ja tääkin on niinku kiva, kun Marie nyt tän live laittoi, että näkee, että ei me olla täällä käännyttämässä ketään. Me ollaan kohtaamassa täällä ihminen kerrallaan ja kertomassa siitä hyvästä, mitä me itse ollaan saatu kokea. Älä pelkää, älä arkaile, että ei sua laiteta julistamaan tuonne niinku evankeliumille, että sä niinku koet poltetta siihen. Et Jumala ei ole sellainen, että hän pakottaa meitä tekemään mitään. Mutta totta kai niinku sanakin kehottaa, että menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luodulle. Ja tulee tosiaan se aika, kun me ei voida Jeesuksesta enää kertoa, että nyt on niin kuin hyvä aika vielä, kun me voidaan tehdä työtä, niin rohkeasti oikeasti. Laittakaa Facebookiin, kertokaa Jeesuksesta, rukoilkaa Jumalalta, että hän antaa sun rohkeutta, koska hän tekee sen. Miten todistan siitä, että mä olin tosi pelkuri ja mä olin tosi semmoinen pelokas ja olen sitä edelleenkin. Mutta Jeesus, kun saa vaikuttaa niin kuin tahtomista ja tekemistä, niin hän antaa sen rohkeuden, hän antaa sen voiman. Älä mieti, mitä muut ihmiset ajattelee. Et se on tärkeää, miten Jeesus sut näkee. Ja sä oot hänelle, vaikka kaikki ihmiset hylkäis, niin hän ei koskaan hylkää. Ja jos Jumala jotakin ihmisiä vie sun elämästä pois, niin hän antaa uusia tilalle. Älä pelkää, niin sanoo Jeesuskin monta kertaa, älä pelkää. Aamen. Kiitos Katriina. Ja niin kuin Katriina tuossa kertokin, niin evankeliumia voi kertoa monella eri tavalla. Meidän tapahtuman nimi on Lämpöä lähimmäiselle. Ja täällä on jaossa lämpimiä vaatteita, joita on ihmiset lahjoittanut. Meidän motto on vähän tämmöinen, että tehdään yhdessä hyvää. Ja täällä on tosissaan, niin kuin mä näytin, niin on kahvinkeittäjää, on letunpaistajaa, on Stefani tuolla makkaranpaistossa ollut jo monta vuotta paistanut makkaroita. Välisikä kotona nukkumassa. Et meitä on täällä iso porukka vapaaehtoisia, jotka jokainen palvelee omalla lahjalla. Ja mä haluan sanoa sulle, tuu säkin mukaan. Tuu rohkeasti
rohkeasti mukaan tänne loistamaan Kristuksen valoa, vai mitä, Harri? Ja täällä on tosissaan, meillä on jaos elintarvikkeita. Ja sitten on hirveät määrät pipoa, hanskaa, kaiken. Sä löysit semmoset ihanat. Tässä on ihanat henkilö löytänyt. En kuvaa kasvoja, kuvaan käsiä vaan, niin saat pysyä tuntemattomana. Mun mielestä kätevät. Ja kyllä. Takkikin vielä, että on ihan tarkoitukseen. Mä muistan tän oranssipaitaisen tytön viimeksi. Sä löysit silloinkin jotain ihanaa. Löysin ensinnäkin kivaväriset villasukat. Ihanaa. Tosiaan. Onhan täällä kaiken näköistä siis. On. Ihan pipoa, tämmöistä ihan uutta ja kaikkea. Ihanaa. Haluatteko kasvokuvaa? Saako teitä ei, näkyä? Kiitos. Ei, niin. Kiitos. Pysytään käsissä ei, vaan. Mut hyvä. Hei, sinäkin. Yksi takki, mä mietin, että onkohan tää sulla, olisiko sulla tarvetta toppatakin. Että siis mä en tiedä, onko tää sopiva, mutta jos haluat kokeilla, tää on... Sain taivaan isältä tämän päälläni olevan sit takin. Sitten voi laittaa kyllä lahjoituksia tonne. Täällä on vaan tässä taskussa yksi, kun... Siis niin... Mä testasin sitä ja sit irtos tommonen... Heippa! Yksi juttu, mikä ei ole siis mitenkään rikki, mutta se ei ole vaan kiinni nyt siinä tommonen... Niin, tän voi laittaa periaatteessa tohon sitten, mutta tää on kans... Tää on naisten takki. Tämmönen joo. Yksi on irti, mutta se on täällä taskussa, kun mä en osannut laittaa sitä takaisin. Se näyttää ihan sitten, että se vaan solmitaan tohon. Joo. Tämä päivän lehdessä oli mielenkiintoinen juttu, monta sivua, niin oli muistakin 4-5 sivua. Niin, tästä huumeen käytöstä täällä Helsingissä. Paljon kuvia. Joo. Ok. Oliko vilkasta vähän? No joo. Ihan vähän vaan. Mä annan tämän kameran seuraavalle. Pieni hetki. Käynyt. Älä kuvaa kasvoja. Mä annan sulle. Mä juttelen ton miehen kanssa muutaman sanan. Okei, okay, tässä on siis live päällä. Okei. Okay. Haluatko sä kertoa vähän me niinku... Me kerrottiin jo. Aha, et mitä on löytynyt. Niin. Joo. Kyllä. Ei, mutta on hyvä, että tämmösen oikeesti on niinku. Joo. Kyllä. Joo, mä sain just häiriön itse omassa asunnosta, mutta mulla on tukiasunto, niin mä sain uuden. Aivan, sitten, aivan. Että en mä kodittomaksi jää. Joo. Mut täällä Turussakin on paljon niinku kodittomia. Niin, no, joo. Joo, kyllä tässä me ollaan vuodesta 2017 oltu tässä näin, niin samat kasvot näkyy, mutta on kuulemma on kuullut sitäkin, että kyllä on niinku, kyllä osa kuollutkin niinku ihmisistä, niin, jotka no. Tässä on niinku pyörinyt. No, Timi on mun bestmäni, niin sen kautta mä tunnen sit taas Timi, mikä on koditon. On se ollut joskus munkin luona yötä, että päässyt joskus niinku lämpimään. Joo, niinpä. Joo, me ollaan ajateltu niin, että jos, jos Jeesus olisi nyt täällä maan päällä, että missä hän olisi, niin me uskotaan, että hän olisi just täällä kaduilla. Varmaan. Että hän olisi täällä kohtaamassa ihmisiä. Eihän täällä kirkoissa varmaan sisällä olisi, että kyllä hän olisi täällä ja Raamattukin sanoi, että menkää kaikkeen maailmaan. Mä näin eilen semmoisen, mä en muista sen naisen nimeä, mutta se on myös uskovainen, semmoinen blondit hiukset ja semmoinen tosi hento, niin pyydettiin 2 euroa, että saadaan niinku ruokaa, niin sehän auttoi ja sanoi, että hän on muistanut tietysti koko ajan mun nimeä, että aivan. Rukouksissa on muistanut mua. Ja sitten kun me oltiin yhden Mikon kanssa, niin se muisti sitten, että Mikon nimeä sanoi, että hän niinku rukoilee meidän puolesta aivan. Koko ajan. Joo. Aivan. Mutta sekin ei se 2 euroa oikeasti, se meni ihan ruokaa. Joo. Se oli pelkästään. Niinpä. Totta kai me ollaan juotu, tänäänkin ollaan juotu, mutta sitten kyllä se ruokakin tarvii. Et. Joo, sano sun nimi nyt. Paula. Paula, joo. Aivan. Oliko niin, että sä oot ollut, onko sä vankilassa? On 7 kertaa. Aivan. Nyt tulee 8 kertaa. Joo. Sakot tuli. Aivan. Et meet sakkoja istumaan vai? Joo. Joo. Sitten on pöytä tyhjää, eikä aivan. Mitään muuta. Sakot enää. Miten niin me tehdään kato kans vankilatyötä, niin kerro vähän, että minkälaista on olla naisena vankilassa? Mun on pakko sanoa, että ei saisi yleistä tai ylistää sitä, että mulla on kaikkein parhaimmat vankilassa. Täällä on meidän vanha tuttu Timi Ahkera, lämpölähimmäisessä kävijä ja Jeesuksen lähettiläs. Sä viet evankeliumia siellä missä kuljetkin. Niin. Kyllä. Sä oot kuinka kauan sä oot
ollut Jeesuksen matkassa? Kyllä sä oot niin kauan kuin mä oon sun tuntenut. Periaatteessa niin kauan kuin mä olen syntynyt. No niin, hyvä homma. Aamen, aamen. Säkin tulit nauttimaan kupin kuumaa kahvia, noin. Sen verran kylmä ilma. On, tänään on kylmä ilma. Ja sulla on onneksi lämmin pipo. Mites hanskatilanne? Mulla on tossa sormikka. Hyvä. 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 Ja muista ottaa ruokakassikin mukaan, kun lähet. Sitten meillä on jaos raamattujakin. Niitäkin ollaan saatu antaa niille, joilla ei oo ja on tarve niihin. Saat ottaa, Timi. Ota ihmees. Se on tärkeä kirja ja se kannattaa ottaa hallintaa. Mut nyt mä luulen, että me ollaan käyty ilta läpi ja sanotaan teille hei hei. Ja eikö vaan Pasi, sanotaan hei hei. Mites päin, noin päin me ollaan. Hei hei. Voikaa hyvin, olkaa siunattuja, ootte rakkaita kaikki te siellä. Joo Maria, mulla on lämmin. Vanha pipo, lämmin huivi, mutta onneksi otin tänään just nää, koska täällä on tosi kylmä. Tänään on kylmä. Kato, näkyykö kun huuru hengitys? Ei näy. Ei näy. Mä näen, mutta te ette näe. Mutta olkaa siunattu ja voikaa hyvin. Ja ensi kuussa lämpö lähimmäinen on 18. päivä perjantaina. Tulkaa mukaan. Tulkaa jakamaan evankeliumia, kohtaamaan ihmisiä. Mikki on auki koko ajan. Sinne voi mennä puhumaan, mitä Herra johdattaa. Ja trakuja on, niitä voi jakaa. Tai sit voi tulla auttelemaan elintarvikejaossa, vaatejaossa tai näissä tarjoilujutuissa. Mutta tehdään yhdessä hyvää. Evankeliumi kuuluu kaikille ja Jeesus on hyvä. Aamen. Heippa!